Niin sanottu vihervasemmisto teki vaaleissa rökäle tappionia, syytä ja syyllisiä etsitään kuumeisesti. Vihreiden puheenjohtaja teki oman liikkeensä ja väistyy, mutta kuka pelastaa vihervasemmiston? Tervetuloa asian ytimeen vihreiden kansanedustajat Fatim Diarra ja Atte Harjanne. Kiitos. Kiitos paljon. Maria Ohisalo oli silmin nähden liikuttunut, kun hän ilmoitti, että hän väistyy puheenjohtajan paikalta. Mutta kuinka paljon puheenjohtajan lähtö liikuttaa teitä, Fatim? No jos mä oon sitä mieltä, että Maria on tehnyt valtavan hienon työn tässä 4 vuoden aikana, mikä vaikea työ ensimmäisen kauden kansanedustajana puolueen puheenjohtajaksi suoraan ministeriksi. Tulee korona, sitten tulee vielä Ukrainan sota. Niin kyllä Maria on todella vaikeassa tilanteessa tehnyt todella hienon työn. Miksi niin hieno puheenjohtaja väistyy? No mä ajattelen, että tässä on kuitenkin puolue ollut aika monta tappiota peräkkäin. Ja ehkä on sellainen hetki, että kun on kantanut näin raskasta tilannetta näin pitkään, niin on hyvä myös ottaa vähän aikaa. Mariahan pääsee nyt keskittymään siihen eduskuntatyöhön, jossa hänen valtavan tärkeä hieno kokemus auttaa koko puoluetta. Eli ymmärrystä löytyy, no, kehuja löytyy, mutta sitten on hyvä, että hän lähtee. No, rytmivaihdos. Mitä sanoo Atte Harjanne? No, aika lailla Fatun linjoilla tässä. Siis Maria on musta tehnyt hienoa työtä. Mä oon tietysti todella läheltä seurannut sekä mä puoluehallituksessa, puoluejohdossa, että sitten eduskunnassa. Ja eipä osunut helppoon aikaan kyllä Marian puheenjohtajakausi. Sitten on ihan luonnollista, että kun puolue on kärsinyt tällaisen vaalitappion, niin siinä on tavallaan tämmöinen murroskohta. Ja mä luulen, että se on myös ulospäin se, että näkyy selvä ikään kuin rytmin vaihdos tai tällainen muutoksen ilmentymä, niin ymmärrän aivan hyvin kyllä tämän päätöksen. Ja varmasti saadaan hyvä uusi puheenjohtaja. Sekä osa vihreistä, mutta monet muutkin ovat rientäneet syyttämään nimenomaan puolueen johtoa tästä vaalitappiosta. Tarkoittaako se nyt sitä, että kun puheenjohtaja väistyy, niin siitä se alkaa se uusi nousu vihreille? No mä en ajattele, että siitä se alkaa, vaan sehän alkaa siitä, että me tehdään uusi strategia, me palataan ehkä sinne meidän ydinasioihin ja jumpataan vähän sitä, että miten saadaan puolueesta enemmän irri. Ja mä ajattelen, että ei tämä mikään pelkästään puheenjohtajan vaihtamisjuttu ole, vaan mä ennustan kyllä kiinnostavaa puoluekokousta, missä kaikista paikoista kisataan. Mm-hmm. Ja tänään kisataan lisää ihan tuota pikaa, mutta te todellakin te pakititte 7 paikkaa. Ja jos katsotaan kuvaa vuodelta 2017, katsojat sen näkevät ja tekin näitä, että sen tuolta. Vihreät oli liki 18% silloin. Puhuttiin ihan pääministeriydestä ja olitte niin sanotusti uranne huipulla, koska sen jälkeen ollaan tultu tasaisesti alas. Mistä tämä pitkän linjan alamäki kertoo, Fatim Diarra? No mä ajattelin, että se johtuu ehkä siitä, että me ollaan osattu puolueena sanottaa sitä meidän tehtävää tarpeeksi hyvin ja me ollaan niin kuin otettu omaa tilaa tarpeeksi keskusteluissa. Mä en näe, että hän on jotain yhtä syytä, että joku on saanut liian vasemmalla, liian oikealla, mutta se on semmoinen niin kuin yksinkertaistava ajatus siitä, mitä vihreät ovat. Jos mä olisin halunnut olla vasemmalla, mä olisin vasemmistoliitossa. Jos mä olisin olla oikealla, mä olisin kokoomuksessa. Vihreällä on oma tärkeä tehtävä tässä. Tämä on kuitenkin ihan olennainen asia, jonka äärelle pysähdyit tuossa. Nimittäin myöskin vihreiden pitkän linjan poliitikko Satu Hassi on pitänyt ongelmana sitä, että te ette ole siellä oikealla, ettekä te ole vasemmalla, vaan te heilutte siellä jossain välissä. Ja se vaikeuttaa esimerkiksi kantojen muodostamista talouskeskustelussa, joka nyt vaaleissa oli ykkösteema. Atte Harjanne, miten näet? Pitäisikö vihreitä selkeämmin viedä jompaan kumpaan suuntaan? No kyllä mä itse näkisin, että jos ajatellaan myös se palaute, mitä tuolla vaalikentillä tuli, niin kyllä se niin meidän ihmisten mielessä olisi tärkeää meidän erottautua sieltä niin sanotusti vasemmistoblogista. Että se ei ole musta meidän puolueen paikka. Te olette nyt siinä, eikö niin? Monen mielessä ollaan, mutta jos katsoo meidän poliittisia ohjelmia, niin ne on kuitenkin selvästi erilaisia. Meillä on uudistavaa ote talouteen. Meillä ei ole samanlaista ehkä sellaista tiettyä historiaa, tiettyä niin kuin kiintymystä joihinkin rakenteisiin kuin jollain vasemmistopuolueilla on ja toisaalta vastaavasti oikeistopuolueilla on. Eli teoriassa olette enempi porvaripuolue, no mutta miksi se näy missään? Mä en katso, me ollaan enemmän porvaripuolue. Kun mitä mä näen, että me ollaan markkinaliberaali, sosiaaliliberaali puolue ja meillä on järkevä ja kunnollinen paikka suomalaisessa poliittisessa kentässä. Ja näiden vaalien alla voin sanoa, että tuolla kadulla, kun puhuin ihmisten kanssa, niin talous oli sellainen kysymys, mistä tosi moni mun äänestäjä tuli kysymään, muutenkin kaupunkilainen kysymään. Ja siinä kun keskusteltiin, pystyi hyvin sanottamaan se, mikä on se vihreiden vaihtoehto. Mun mielestä Atte on myös tehnyt sitä tosi hyvin tässä koko ajan. No, ja hetkinen, jos tämä on nyt tehty niin hyvin ja mainiosti jopa ennen vaaleja, Mä sanoin, että kaikki on tehnyt hyvin, mutta ehkä se, että me ei onnistuttu näissä vaaleissa ehkä olemaan siinä kartalla, mistä näistä puhutaan, mistä teemoista puhutaan. Se on totta. Mutta että meillä on linja, meillä on ohjelma. Kysymys on siitä, valitaanko me
puhua siitä tosissamme. Ja musta sen aika on tullut. Mm. Kyllä. Nyt kun te puhutte niin viisaita, niin tässä on aika kysyä teiltä suoraan, että oletteko te valmiita johtamaan vihreitä, eli asettumaan ehdolle puheenjohtajaksi? No mä lähden sen sillä tavalla, että mä oon harkinnut tätä kysymystä ja mulle on tosi moni soittanut, varsinkin pääsiäisen aikana. Ja mä sanoin niin, että mä haluan ensin nähdä, mitä Maria Ohisalo tekee, mitä meidän puolueen puheenjohtaja tekee, jota mä oon koko tämän 4 vuotta tukenut. Ja nyt se mun oma pohdintani on käynnissä. Mä en ole vielä varma, mutta mietin tätä aivan tosissani. Ja milloin luulet, että olisit varma? No tässä pitää käydä ehkä enemmän vielä pohdintaa, mutta parin viikon sisällä mulla on vastaus tähän kysymykseen, mutta pitää pohtia. Joo, oletko valmis? Kannustusta tulee ihan valtavasti. Kiitos siitä kaikille. Se tietysti sinänsä lämmittää, mutta lopulta se on oma päätös. Ja tässä nyt olen harkinnut ja harkitsen vieläkin. Kyllä sanoisin, että ainakin yhdet hyvät työunet vielä alle. Ja. Kun minusta nyt kuitenkin tuntuu, että te molemmat, kaikilla kunnioituksella, te lähdette ehdolle, niin miksi se on niin vaikeaa tässä nyt sanoa, että kyllä kiinnostaa ja olen käytettävissä. Miksi pitää pyöriä niin kuin kissa kuuman puhuin? Jos mä olisin siitä tuolla tavalla varma, niin kyllä mä olisin sanonut. Mä olisin sanonut sen saman tien sen jälkeen, kun Maria ilmoitti. Mutta totta kai tämä on iso asia, joka pitää miettiä. Pitää harkita, että mitä itse näkee parhaaksi, mikä on ehkä puolueenkin kannalta paras. Olennaista musta on, että me saadaan varmasti hyvä puheenjohtaja ja oletan, että saadaan useampi hyvä on. Ehdokas ja hyvä skaba. Minä ymmärrän tämän, nyt ei tarvitse enää selittää, että kerrotte sitten, kun kerrotte. Mennään yhteen hieman semmoiseen kipupisteeseenkin jopa, nimittäin vihreiden maine kasvukeskusten ulkopuolella ei ole mitenkään mairitteleva. Ja Fatim, sinä itse olit tätä vastakkainasettelua lietsomassa silloin 2017. Siitä on tovi jo, sitten. Joo, mutta sä sanoit, että ainoa syy muuttaa maalle tai metsään on insesti. Ja se, että kukaan ei kuule, kun vaimo huutaa apua. Mitä tällaiset puheet tekee vihreiden maineille? Mun mielestä tollainen kommentti, mitä mä sanoin vuonna 2017, oli julma, ajattelematon ja täysin väärä. Ja sehän oli mun semmoisessa Facebook-keskustelussa, ei mun poliitikkosivulla, vaan muualla. Ja sehän kertoo siitä, että siihen aikaan mä olin vastavalittu kunnanvaltuutettu, enkä oikeastaan ymmärtänyt sitä roolia, mikä vielä kunnanvaltuutettu on. Siitä on menty tosi pitkä matka eteenpäin. Mä en ajattele, että vihreät on vaan kasvukeskusten puolue tai vihreät on tietynlaisten ihmisten puolue. Vihreät on kaikenlaisten ihmisten, ketkä haluaa puolustaa ihmisoikeuksia, ketkä on markkinaliberaaleja ja haluaa uudistaa meidän taloutta. Hyvä. Kaikkien sellaisten puolueen vihreät on. Atte Harjanne, sä peräänkuulutat tuoreessa kirjoituksessasi parempaa aluepolitiikkaa ja sä nimenomaan vierastat siinä kirjoituksessa tätä vastakkainasettelua kaupunki-maaseutu. Miten sinä tekisit vihreistä uskottavamman muualla Suomessa kuin Helsingissä? Joo, no ehkä ensin musta on hyvä huomata, että tämähän ei ole siis nyt vaan vihreiden asia. Tämä on oikeasti semmoinen huolestuttava tietynlainen juopa meidän yhteiskunnassa. Nyt puhutaan vihreistä. Joo, musta se on hyvä tavallaan laittaa siihen kehykseen kasvukeskuksista ja sitten ehkä muusta Suomesta. Mutta musta vihreillä on olennaista se, että meidän ja musta tehdään niin kuin politiikka, meidän ratkaisut on sen tyyppisiä, että ne on itse asiassa on tavallaan koko Suomelle hyväksi. Uudistavaa eteenpäin katsovaa vihreästä siirtymästä kaikki mahdollisuudet irti ottavaa. Mm. Mutta kyllä mä näen, että tässä on aika paljon itse asiassa sellaisesta niin kuin, kohtaamisista. Ensinnäkin meidän pitää olla niin kuin läsnä. Et me ollaan itse kertomassa kaikkialla Suomessa se tarina, mitä vihreät on. Että se ei rakennu stereotyypioiden varaan muualla. Se on musta ihan olennaista, ihan jalkatyötä. Mutta sitten mä näkisin tässä myös sen, että täytyy huolehtia siitä, että ollaan tavallaan samalla taajuudella ymmärretään, miltä maailma näyttää eri kanteista. Ja myös kunnioitetaan sitä, että ihmisillä on oikeasti erilaisia arvopohjia. Mut lyhyesti, Fatia, miten se temppu tehdään, kun teilläkin on vähän sellainen ongelma ehkä, mitä kokoomustakin on kutsuttu ylimieliseksi, toisaalta myös vihreitä, että te tiedätte aina vähän paremmin, kun ne juntit siellä dieselautoissaan. Niin miten te muutatte tämän? No mä en kyllä ajattele, että meillä on mitään niin kuin viisasten kiveä tai mitään niin kuin tiedon salaista lähdettä. Mun mielestä semmoinen on niin kuin höpsön hommaa. Vaan mä ajattelen sen sillä tavalla, että kaikkihan onnistuu, kun puhutaan aika rehellisesti. Ja ei yritä rakentaa mitään tavallaan peilikuvia tai mitään tämmöisiä imaginäärisiä kuvia siitä, mitä me ollaan. Vaan kun me puhutaan ihminen ihmiselle, niin se asia sieltä kyllä välittyy. Silloin kun vihreä liike perustettiin, niin te sanoitte silloin aktivistit, että sen tärkeä tehtävä on tehdä itsensä tarpeettomaksi. Olemmeko me nyt, Atte Harjanne, siinä pisteessä? No silloin, kun vihreä liike perustettiin, niin mä varmaan imin tuttia vielä, mutta kyllä musta tämä on sellainen kysymys, joka ei välttämättä vähän riippuu, mihin sen aikajanan asettaa, mutta siis musta tämä on sellainen pohdinta, jota pitää koko ajan käydä. Mm. Että
että puolueet on välineitä paremman maailman tekemiseen, mutta kun mä katson muiden puolueiden tekemistä, niin kyllä vihreitä todellakin tarvitaan nimenomaan priorisoimaan sen tiedepohjasta ympäristöä, luonnon puolustamista, liberaalia arvomaailmaa, talouden uudistamista, että meillä on edelleen tarve. Hyvä, ja jatketaan kohta teidän.